Jumala, olet tutkinut minut läpikotaisin. Sinä tunnet minut. Missä sitten olenkin ja minne menenkin, sinä sen tiedät, jo kaukaa ymmärrät aikomukseni. Olenpa liikkeellä tai levossa, sinä olet siitä selvillä. Tarkasti olet perillä kaikista tekemisistäni. En voi lausua kielelläni sanaakaan, jota sinä, Jumala, et tuntisi. Sinä suojaat minua edestä ja takaa, lasket kätesi päälleni. Tämä tieto on minulle ihmeellinen ja käsittämätön. Se ylittää ymmärrykseni. Minne pakenisin, ettet minua näkisi? Mistä ei sinun henkesi minua tavoittaisi? Jos nousisin taivaaseen, sinä olet siellä. Jos sijaisin vuoteeni kuoleman maahan, olet sinä sielläkin. Vaikka nousisin siivilleni auringon noustessa ja asettuisin asumaan auringon laskuun, kaukaisimpaan paikkaan, mitä kuvitella saattaa, sielläkin kätesi ohjaisi minua. Pitelisit minusta tiukasti kiinni oikealla kädelläsi. Minä sanon, nyt pimeys musertaa minut ja yö nielee kaiken valon ympäriltäni. Mutta sinulle ei pimeyskään ole pimeää. Yö on sinulle päivän kirkkautta ja pimeys kirkasta valoa.